aurinko saisi perjantai ja perkele aurinko paistaa. Eihän täältä löydy mistään pokemoneja. Ihan turha keissi. Ja sit tietenkin jätin vielä ton mun avainkortin kotiin, niin en päässy edes kuntosalille. Nyt yritettiin toista saliin. Perkeleen. Nyt on kuulkaas reeni treenattu. Ja miettikää, että eka viikonloppu viiteen viikkoon, kun mulla ei ole festareita, mun mielestä tätä pitää vähän juhlia. Ai että kuulkaas, mitäs se siellä on? Tähän on siis alkoholitonta. Vittu mikä menopeli. Mä vielä en oo päässy Helsingin ytimeen, että täällä ollaan tievarressa. Bussia venotaan. Ota siitä hörppä. Näin mua ajateltu. Onks nää mun synttärit? Oho. Onks toi alkoa? Vissyä. Oho. Mitäs siellä? No niin, semmonenkin siihen vielä kylkeen. Nää on mun synttärit. Saa onnitella. Keltainen leski. Täällä on ihan tunnelma katossa. Koski on hiljaa. Katto ei oo näy. Ota nyt tota lähdevettä vähän tosta. Haluatko säkin sinne? Mä tapasin äsken semmosia tyttöjä, jotka huutaa pelkästään. Hirveen kiva meiningi kumminkin täällä taksissa. Vittu kova meiningi. Hi, how are you? Where are you from? For France. For France. Oh my god. Oh my god. I adore.